Tervehdys! Tällä kertaa on tämmönen mustavalkoinen levyn kansi haaste, minkä aloitti Amerikan Sam-kanava tuolla Amerikoissa. Sorry Sam, this is in Finnish, but you find subtitles down there. Anyway, elikkä mustavalkoisia levyn kansia ja näin niin kuin kuviossa kun ollaan, niin niitähän löytyy pilvin pimein tässä genressä, mutta otetaan tähän alkuun nyt tämmönen ihan hauskaa yksityiskohta. Elikkä Karnivalin ensimmäinen EP, missä on läjän piirtämät kannet, niin tää on tää normaali painos. Ja sitten Limited Edition, niin siinä on sitten negatiivikuva tästä kannesta. Tää oli aika hauska yksityiskohta. En tämmöisestä edes tiennytkään, mutta sitten sattumalta törmäsin siihen, niin pakkohan oli nyt molemmat versiot hankkia sitten Karnivalin. Ehkä se paras levy tuo. Mutta joo, pidetään nämä loput nyt kuitenkin sitten tässä näin 12-tuumasina ja aloitetaan sitten Riistettyjen Skitsofrenialla, mikä on kyllä ihan tämmöiseen perinteiseen hardcore-meininkiin tehty. Eli siellä on bändikuva, ihan tyylikäs bändikuva ja sitten nämä logot on tälleen niin kuin leikattuja paperilta ja samoin noi biisien nimet ja biisien tekstit siellä. Tämmöinen perinteinen punk-kansi sitten, erinomainen levyhän tämä on ja tämä nyt on Havokin uusinta julkaisu, kun alkuperäinen on vielä kateissa meikäläiseltä ja otetaan toinenkin tämmönen bändikuvalla varustettu levy nyt tähän näin, eli Vaurion A Shout from the Night Rokkoraman julkaisemana. Tässä on myös hyvin perinteinen kuva kyllä, bändin jätkät tiiliseinän edessä siinä, mutta sitten tämä takakansi on musta aika hyvin, kun täällä on tämä piirretty karpaasi sitten tiiliseinän edessä ja laulun nimet on tähän sentään saatu sitten sekä englanniksi että suomeksi, että on saatu pikkasen saatua viestiä perille sinne Rokkoraamalle ja nämä kaikki Rokkoraman systeemit oli tälleen niin kuin aika värittömiä, jos näin voidaan sanoa. Toinen sitten semmoinen kanssa tyypillinen punklevy kansi on semmoinen leikkaa liimaa askartele kansia. Mob 47, Tils du Deur, pari vuotta sitten julkaistu levy on muuten ihan hemmetin kova levy tämä näin. Niin tässähän on ihan tyypillisesti, on poliisia ja erilaisista asioista leikattua kansikuvaa. Takakannessa jatkuu sama meininki ja bändin jäsenet siellä ja sisäkannessa sitten iso logo ja sitten on täällä sikoja teuraalla ja poliiseja ja vaikka ja mitä siellä. Eli tämmöinen perinteinen leikkaa liimaa askartele levykansi. Siitä aika tyypillinen valinta kansiin on tämmöisiä sota-aiheisia tai tässä niin kuin ehkä joku tuhottua kaupunkia, niin kuin Genocidein Doomed for Destruction levyllä. Tämmöistä varhaista suomalaista, ehkä nyt thrash-metallia, Ranskan maalla julkaistu levy tämä näin ja erinomainen levy, semmoista kunnon käppäträssiä tämä näin, meikä dikkaa kovasti tässä näin. Eli Altsen bändiä, noi biisithän on nyt sitten kanssa tässä, onko tämä nyt Assel Records, Power It Up, Höhniä ja muutama muu julkaisu, missä on sitten Sorto mukana, vai oliko täällä joku biisi täällä niinku, jotakin eroa näistä nyt taisi olla vähän, mutta en mä muista. Mutta joka tapauksessa tässä on sitten Sorton eka EP mukana tällä toisella puolella ja sitten se julkaisematon EP ja perinteinen Vietnamin sota-aiheinen kansi tässä näin. Tässä sitten. Mutta vaikka aika usein varmaan punklevyissä se on ollut vähän niinku tyyliin, että kun ei ole rahaa värikansiin, niin on tehty sitten mustavalkoiset kannet. Mutta onhan se tietenkin tyylikeino kanssa. Mutta kyllä se jossakin kohtaa niinku osuu aika hyvin niinku, sitten artistin valinta niinku tyylikeinona. Niinku esimerkiksi tässä Kansanturvamusiikkikomission 666-levyssä, missä on sitten erittäin uhkaava tunnelma. Machete siinä valmiina iskemään, heilumaan ja sitten takakannen kuvasta. Aina mulle on tullut vähän niinku semmoinen kuva, että se on niinku jostain mielisairaalasta tai jostain semmoisesta toi kuva. Tiedän mistä sitten se kuva on, mutta tässä on niinku aika hyvin tämmöinen tyylikeinona sitten mustavalkoisuus. Tämä on kanssa erinomainen levy Barabas Recordsin julkaisemana. Mutta sitten esimerkiksi niin
toisenlainen tyylikkeino on tämä Mass Hysterin, missä on palavaa kitaraa kannessa, ja Mass Hysteri levyn nimikin on ihan aivan vetämättömän hieno ruotsalaista melodista punkrockia soittanut yhtiö. Harvi, ettei ole enää olemassa. Ja tää nyt tuli mieleen, kun näitä levyjä tähän valkkasin, kun toi Sööt Espanjasta soitteli sitten tältä levyltä yhden cover-kappaleen katalonian kielellä, olikohan se toi Lodom Haattaos biisi. Nyt en muista mikä biisi se oli, mutta erittäin hieno versio oli kumminkin Mass Hysterin biisistä. Erinomainen levy tämä näin. Sitten pari bändiä, millä taitaa ollakin kaikki levyt kannet mustavalkoisia, paitsi tällä bändin lukuun ottamatta sitä yhtä oikeastaan melkein. No on se UK-levykin kyllä värikannella. Mutta terveet kädet. Pakkohan ne terveet kädetkin oli saada tähän mukaan. Ja no se Horse on se värikuva, mitä taitavat bändiläiset edelleenkin katua. Ehkä sillekin olisi voinut toisenlainen kuva olla. Paitsi se Best of-tyyppinen EP-levy siitä, niin sehän on mustavalkoinen kansi. Mutta Message 12-tuumaisessa on kyllä todella hieno. Mun mielestä on tosi onnistunut kansi tää, missä nämä pojat leikkii Maxim konekiväärillä tässä näin. Ja sitten tää takakansikin on aika onnistunut, vaikka tästä kuvasta on leikattu sitten yksi henkilö pois ja laitetaan tuo alkuperäinen kuva tuossa seinällä niin näkyviin tähän näin. Mutta tässä on mun mielestä kanssa yksinkertainen kansikuva, mikä toimii kyllä todella hienosti. No sitten olisi vielä kanssa vähän toisenlaista musaa nyt, ettei ole pelkkää hardcore-meuhkaa, vaan taas niin Mansionin Second Death, eli hän toinen levy, niin Mansionilla on kanssa aika tiukasti kyllä niin kuin pohdittu niitä kansikuvia, pitäydytty siellä mustavalkoisella linjalla. No se ensimmäisen levyn kansi, sehän on sellainen punamusta kansi, eli kaksivärinen joka tapauksessa, mutta tämä on sitten tehty kyllä ihan pieteetillä mietitty. Ihan jännä rajaus tässä takakannessa, mutta Alman tämmöinen uskonnollistyyppinen sanotus ja lahkomeininki niin kyllä toimii todella hienosti ja hyvää doom-metallia on. Mä tykkään varsinkin niistä mini-LP tai maxi EP, miksi niitä haluaa sanoa, missä oli aina 1 tai 2 biisiä vaan per puoli, niin ne oli kyllä todella hyviä. Todella hyviä, mutta on toikin kyllä hyvä levy. Ja nyt kun mentiin vähän tuonne metallin suuntaan, livahdettiin, niin otetaan tähän vielä yksi erittäin upea levy, eli Myrkkyrin Mausoleum, mikä on tuolla Oslon Vigeland-mausoleumissa, Emanuel Vigeland-mausoleumissa nauhoitettu Myrkkuria, tyttökuoro laulaa akustisesti Myrkkurin omia biisejä ja oliko siellä joku Bad Horin biisikin ja joku muukin coveri, mutta tää on todella kaunista kuunneltavaa. Kyllä ehkä yksi kauneimpia levyjä, mitä melkein mun kokoelmista nyt sitten löytyy. Aika semmoista surullista musiikkia. Ja är gode i ett hjärne. Skuggen skulle dö, busan lull, muita biisejä, niin todella hieno levy. Harmi, että noi Myrkkurin uudemmat levyt ei ole enää oikein toiminut sitten. Tämä on mun mielestä se Myrkkurin ehdottomasti paras levy. Tällaisia mustavalko kansia löytyy kokoelmista, joissa on näitä nyt ollut sitten vaikka ja kuinka paljon lisääkin, mutta mä otin nyt tähän tämmöisiä, missä oli valokuvia nyt pääasin. Hei, kiitoksia katsomisesta ja tsekatkaa toi Amerikan Samin kanava. Siellä on kyllä ihan toisen tyyppistä musiikkia kuin meikäläisellä täällä näin, mutta ei se mitään. Jatketaan harjoituksia ja nähdäänpä kanavalla taas kerran kun keretään. Kiitos, moi.